Moi. Moi. Kiva. Kiva nähdä tälleen, kun ei ole nähty muuta kuin valokuvissa. Niin, vitsikäs. Niin, ei muuta kuin pistetään koota ruokaa suuhun ja lähdetään raketilla kuuhun, vai miten sitä on tapana sanoa näissä piireissä, vaan sullekin. Ei vaan, hyvää iltaa tuota, iltaa. Tässä on menu. Joo, kiitos. Ja siinä neidille. Tuli kun menulle illallinen. Niin, kyllä. Tää näin. Niin. Pyhä! Mikä? Pyhä! Oletko sä kasvissyöjä vai lihansyöjä, syöt sä niinku kaikkea? Mä olen kasvissyöjä. Okei, kiinnostavaa. Mäkin oon. Ai, mä arvostan sitä todella paljon, koska mun mielestä eettisyys, ilmasto, kaikki nämä on meille tärkeitä asioita. Sen takia mä syön pelkkää kasvista. Okei. Runoilija! Onko sulla jotain bravuuria, että mitä sä tykkäät valmistaa? Tuo kaali, joka padassani hautuu. Ja näin, se on mun... Mitä? Patakaalia. Joo, patakaalia. Joo. Okay. Tää on mun uusimmasta runoteoksesta, että mä voin... Antti Batman! Mitä sä teet sitten niinku muuten, jos sä et sä kokkaa, niin oot sä niinku, opiskelet sä vaat sä mulla töissä? Mulla on tehtävänä maailmassa. Mun täytyy pelastaa Gotham City. Hyvä, ja okay. Sitten vaihdetaan. Armi Tarkka. Mites täällä menee, joku juotavia tilataan tässä välissä? Kävit sä peseen kädet ennen kuin sä tulit tähän? Kävin. Okei, okay. Pesit sä 20 sekkaa? 13. Oot sä desinfioinut kätes? En. Oot sä desinfioinut kätes? Joo, mulla on käsi desi. Oot sä pessy kätes? No, kyllä mä kävin jo tossa. Onks teillä niinku mitattu tarkkaan nää seuraavat niinku pöydät, että kuinka kaukana niinku on? Mä käyn peseen kädet ja haen mittanauhan. Armi, okay. Jatsahtava! Ois anteeksi, me puhuttiin toi alkuaika vaan pelkästään musta, niin kiva tietää, että mitä sä teet työksessä. Ei, puhutaan vaan lisää. Mä dikkaan sun energiaa. Kiva kuulla. Mitä sä luulet? Lähet sä mukaan tästä vaeltaan katoja pitkin? Vaeltaa katoja pitkin? Vois lähteä. Kokkiohjelma. Kyllä voisin lähteä. Tässähän on tää alkusalaatti, jossa on tosi kivasti käytetty näitä kurkkuviipaleita. Ne on viipaloitu siis tällaisiksi kolmion muotoisiksi. Joo. Ja sen sijaan, että sä vaan pilkkoisit kurkun niin kun tälleen pystysuunnassa, teet ympyrän muotoisia niin. Kurkkupaloja, niin tää on itse asiassa tosi kivan makunen tää tällainen. Pistäpä suuhun ja kokeile. Nuhma ikä! Kokeillaan vaan, joo tota. Mä en syö tätä! Anteeksi, tarjoilija ilmeisesti täällä. Ilmeisesti oli paha makusta. Älä puhu sille! Okei. Okay. Älä puhu! Älä tato mua! Okei, mä en... Älä tato mua! Joo, en. Ja viekää yhdessä loppuun musikaalina! Mä en kato sua! Ja mä en kato sua! Minä joudun katsomaan teitä kumpaakin. Multa tuli vähän kurkku suusta, mut se ei ollut luusta. Mutta sun luusta mä tahdon tehdä itselleni kodin. Mennäänkö tekemään sen nyt? Mennään, älä koske muuhun kuitenkaan, vaan seuraa mua. Tule tänne päin, poika, tule tänne päin. Aivan mahtavaa! Antti Tuomas Heikkinen, Armi Toivanen, loistavaa! Kiitos. Ja